Itä-Tour-sarjassa lähdemme joka päivä tutkimaan uutta, täysin ennalta tuntematonta järveä Itä-Suomesta. Live-laitteiden avulla otamme selvää järvien täydestä potentiaalista ja aina lopuksi arvostelemme järven. Minkälaisia yllätyksiä nämä idän kirkkaat järvet pitääkään sisällään? Se selviää näiden tulevan 3 jakson aikana. Törkynen! Nyt on 10 varmaan. On ihan sairas kala. Ei vittu, ihan jäätävä kuha. Aivan älytön kuha. Nyt on tämmönen keskisuuri, kirkasvetinen, kohtuu paljon muotoa ja syvyysvaihtelua oleva järvi Itä-Suomessa. Joo, aika paljon on soutuvenettä rannassa tässä järvessä, että en tiedä pitääkö ottaa hyvänä merkkinä vai huonona. Että selkeästi suosittu paikka, voi olla hyvä paikka sen takia, tai sit voi olla liikaa kalapainetta. Kuka tietää? Kyllä. Tosiaan nyt katsojalle, me ollaan tultu Itä-Suomessa ollaan. Ei varmaan tarkemmin mainita missä ollaan. Tarkoitus olisi joka päivä tehdä 1 jakso ulos. Nähdään, arvostellaan järviä, kerrotaan miksi ollaan tultu tänne näin ja katsoja pysyy vähän mukana. Ja millaisia kalamiehiä me ollaan ja millaisissa paikoissa ollaan ja mitä tulee. Rehellisesti. Niin, napataan aina uusi järvi ja käydään kalastamassa ja sitten aina laitetaan joku targetti, ehkä joku kalalaji tai sitten ylipäätään, että mitä kaloja tullaan saamaan. Ahve, hauki ja kuha tulee olemaan päätavoitteet. Eli nyt todennäköisesti kuha ja hauki livettämään olisi tämän paikan. Nyt meidän ykkösjuttu. Koska ihan yksinkertaisesti meidän akut ei mennä kestä keula-ankkurissa kovin pitkään, jos meidän tällaisen melkein 5-8 metrin tuulessa pitäisi koko ajan pysyä, niin kyllä se on hauki ja kuha. Joo, alun perin ei edes pitänyt tälle järvelle tulla, mutta nyt vedettiin tämmönen vähän spontaanimpi eka pysähdys, että katsotaan miten meidän käy tässä näin. Ja aika pitkälti olosuhteiden mukaan mennään. Teikään lähteä järvelle. Mikä ei ehkä nyt käy ihan selväksi tässä kohtaa, koska me ollaan just tällaisen saarimuodostelman, tai tämän itse asiassa järven isomman saarimuodostelman tuulen suojaisessa paikassa. Tässä melkein tulee vaahtopäätä, tai itse näkyykin, että tuolla tulee vaahtopäätä, niin se ei ehkä tämän livetykseen tai tällaiselle veneelle ehkä ihan optimi on, niin sitten vähän rajaa myös, mitä me halutaan kalastaa. Mutta tässä on nyt ainakin tällaista 90 metriä syvää monttu, tai tässä on monttu tai aika syvä järvi muutenkin. Ja nyt me tullaan tuohon saaren reunaan, mistä tavallaan tulee vähän sitä muotoa ja vähän tulee rinnettä ja sun muuta. Ja yritetään nyt eka katsoa vähän, että mitä löytyy ja jos tulee isompia kaikuja. Niin... Joo, tosi hyvältä kyllä näyttää tää järvi ensisilmäyksellä. Se mikä huomataan saman tien, että syvyyskäyrät ei pidä kyllä täysin paikkaansa, mikä tavallaan on kyllä ihan hyvä asia. Voi löytyä jotain semmosia ylläreitä, mitä paikallisetkaan ei osaa välttämättä kalastaa niin hyvin. Katsotaan. Hyvän näköinen mesta ja kyllä tällaisessa järvessä pakko isoa kalaa olla, se on ihan selvää. Hyvä puoli meille, että on silleen semikookas järvi. Tässä on aika paljon erilaisia lahtia, erilaisia niemenkärkiä. On vähän matalempia alueita, jossa on niin 4 metrin laaja aluetta ja sitten on myös tätä 80-60 metrin aluetta. Itse asiassa nyt tultiin vähän tällaiselle keskimatalalle, joka on tällaista 3 metriä. Eli tästä kyllä jos vaan kärsivällisyys riittää, niin kyllä tässä potentiaali on vaikka mihin tässä järvessä. Low Range Active Target eli niin sanottu live. Eli nähdään nyt tästä live-laitteesta suoraan kaikki kalat reaaliaikaisesti. Ja sillä me nyt yritetään vähän skannailla täältä vähän kirkkaampia täpliä ja sitten kun löytyy vähän isompi kala näytöstä, niin sitten me aletaan mahdollisesti heittää sinne. Muuten meillä on myös kartta, mikä helpottaa tosi paljon näillä alueilla liikkumista ja vähän tietynlaisten yleissyvyyskäyrien havainnoimista. Sitten meillä on myös viisto, missä me nähdään ehkä kaikki kivikot ja sellaiset tietynlaiset vedenalaiset muodot vähän paremmin ja varmemmin. Että
varsinkin isoille kaloille ja vähän syvempiin vesiin tää Active Target on tosi kova tähän näin. Sitten meillä on tähän live-luotaamiseen myös tää Roken teline niin sanotusti, eli tätä on aika kiva pyörittää tässä näin. Että me pystytään nyt tällä livellä luodata niin kuin 360 koko veneen ympäri, mistä halutaan. Ja siihen just tällainen niin kuin live-luotain teline on ihan ehdoton. Katos. No, siinä on joku aika kovaa vauhtia. Otetaanko päivän ensimmäinen fissukyyti? Voidaan yrittää. Ei ole kyllä iso, mutta... Ei ole iso, mutta katsotaan nyt aina uusi järvi ja vähän katsoa vähän minkä näköistä ja muotoista kalaa on. Tää kyllä... Ei, onko tuolla paremmin sittenkin? Mä heitän. Joo. Sitten kun meinaa tehdä vähän vajaaksi. Tää on ihan ok kala. Nyt se näkyy vähän paremmin tässä kulmassa. Nyt näki. Tule. Iske. Ei vitti. Huono vasta. Ai. Perkele. Onks mä toi? Joo. Ai, lähtiin vähän kauas. Vähän lähemmäs. Joo. Olisiko nyt? Käydä vähän anturi. Joo, mä yritän kalaa vähän näkyy huonosti kanssa. Nyt on hyvä. Tulee hyvin. Katsotaan, nyt on mielenkiintoinen. Lähti seuraa. Vittu, tää on hyvä kala. Vittu käy läheltä. Ei vittu, ihan jäätävä kuha, aivan älytön kuha. Oho. Törkynen! Vitsi! Nyt meni muuten enkä rikkipale. Ekan kala otti vielä. Japi. 39 senttiä. Kuha kelputtaa. Kyllä iso välipala. Joku 87 se on. 87, 88. Joo, siirretään vaan se. Siitä aletaan tsekkaille paljon tää kuha painaa. Me punnitaan aina meidän kalat haavissa. Se on kätevä, me tiedetään, että tää haavi on noin 1,6 kiloa. Voidaan sitten vähentää lopputuloksesta. Ei tarvitse tehdä mitään sen kummempaa. Puntari vaan käteen. Kala hetkeksi aikaa veneen puolelle. Näin. Puntari tohon. Antaa vähän korkeampi asento. Näin. 7,8 näyttää. 7,8. 6,2 kiloa. Ei tullut enkä. Sama jaettu piste. Edellinen enkka on 6,2 kiloa. Mut pituusenkka parani sentillä. Ja tähän on vielä pakko sanoa, että me ollaan Janikaan tehty näitä grindausreissuja, niin se eka kala on aina reissu isoin, niin nyt ollaan taas aika lähellä. Toivottavasti ei ole reissu iso. Toivottavasti. Hei, kun monta tuntia ollaan ehditty olla. Ei se voi jäädä reissu isommaksi, sanotaan näin. Niin, me ollaan ajatellut tää aika monta kertaa Janikaan, että se ei voi jäädä reissu isommaksi, niin se vaan jäänyt. Ai että, nätti. Ai että, Hyvin. on kyllä huikea setti. Hyvin ajettu. Ai että. On tää nätti. Olisiko uskonut, että tommonen kuha löytyy tästä terveestä? En ois uskonut, jos ihan totta puhutaan, niin mulla oli vähän omat epäilykseni tämän mestan suhteen, mutta never doubt. Niin, Aina pitää vaan uskoa. kyllä. Haukea kuha haettiin. Kyllä ehkä hauki oli tässä ehkä se ensimmäinen kohde, mutta näin se käy, kun tullaan uusille paikoille, että kyllä nää, en tiedä. Tässä niinku rehellisesti ei mitään tietoa, ei mitään niinku ennalta katsomista. Okei, Jani vilkas Fishbrain, että täällä oli joku hauki saatu.
Se oli meidän ennakkotieto. Mutta senkin mä katsoin sen jälkeen, kun järvi oli päätetty, että se ei ollut tavallaan niinku liittynyt Kyllä. siihen. Niin, me oltiin jo Matkalla 5 minuuttia kiertänyt. Jep, rampilta paha perääntyä. Aamu palaa, vaan päätettiin joku järvi läheltä. Jep. Joo. Mä veikkaan, että tästä tullaan pysynyt ainakin hetken aikaa. Tääpä kun vielä Tuulikin kivasti vähän tyyntyy. näkisin, että se lähti ihan vähän nostaa päätä. Aika lähellä voi koko ajan kohti. Joo. Se lähti nousee venettä kohti. Pakko olla oikein. Joo, paljon heti aika, ei ole paljon, mutta se on nyt tosi niinku Joo, mä yritin tuoda kauas. Joo. Saan ne melkein tuohon samaan. Lähtee vähän perään, mutta tässä nyt oli vittu kato vaan muutakin. Tuollakin on hetkä tossa. Joo. Tässä on nyt ihan joka puolella ihan ok se kaikui. Veikkaan, että se meni ehkä niinku vaasa, pieni vaasa. Joo, ja ylemmäksi pitää saada. Tässäkin tulee joku. Ja tulee joku, mutta toi väärä kala, mutta se hakkaa kiinni. Se ottaa kiinni ennen kuin toi. Joo. Onko se toi nyt jo Se on kanssa toi mikä pohja se on. Eikö se tuu siihen? Joo, tulee. Onko mä miten linjassa? Oli äsken linjassa, mutta nyt se kala vähän niinku kaatoa. Saat ihan vähän vasemmalle, mutta ihan hyvä. Siinä nyt tulee aika hyvin. Tiputa. Kela, nyt sä lähti uimaan. Kela, vittu sui kova yli. Näki. Mitä helvettiä se tekee? Just kun olen viehen menee pohjaan, niin kala lähtee pysty suoraan ylöspäin. Just kun tullaan sen viereen, tai ollaan tulossa, nyt se on taas tuolla. Tää niinku, onko täällä live laitettu täällä kalallakin, että se näki, että nyt on tulossa viehe kohti? Ei siinä mitään. Oli niinku mahis, kuten palellakin, iso kala oli kaiussa ja se ei vaan nyt halunnut reagoida, heitti mut hyvää heittoa sille. Meidän, niin kuin mitä me ollaan huomattu, niin se on yleensä eka hyvä tarjous, jos kala ei siihen iske. Tai sanotaan, kun se kala reagoi ekan kerran uistimeen, jos ei siihen iske, niin me ei kyllä montaa kalaa olla sen jälkeen saatu. Et se on vähän harmi. Kyllä tuossa tarjoltiin samankokoista kalaa. En tiedä, onko hauki vai kuha. Mut nyt kävi näin, että nyt vaihdetaan taas äijää, että Pale pääsee vähän vispaamaan ja Jani pääsee heittämään. Että katsotaan, Janillekin saataisiin joku iso kala. Come on. Taas pyydystä. Nyt oli hyvä heitto. Näkyy molemmat hyvin. Nyt onnistuu. Nyt vedät siitä vaan rauhassa päältä. Ei. Miks mä nyt sen yli? Se just katos Se siitä. lähti sukeltaa tonne. Nyt näki. Tule. Ui! Okei. Aivan. Kuha. Joo. No niin, yes. Ja irtos haavessa. No. Ei ihan niin iso, mutta Ei, tää on se sun ruokakalas. Tai vähän siinä rajoilla, sanotaan näin. voi olla vähän liian iso. Tossa kyllä riittäisi silleen, että parikin nyyttiä. No tää on se 2,5–3 kilon kala. Se yli 3 nyt siis. Varmasti. Ja se ei tuo kakkosella voi alkaa mun mielestä mitenkään. On se jo. Ihan selkeä vaan on mennyt. No, avauskala ja sentään ruokakala meille tästä, että aikaisia rajoilla, että voiko tämän kokoista enää ottaa, mutta ei me olla oikein pienempiä saatu ja tää nyt ottanut vähän verkkoa ja kuitenkin näillä keleillä, niin kyllä tää ruoaksi lähtee. Mut japi, iso japi. 70-senttinen kala 39. 70-senttinen kala otti 39 senttiseen vieheeseen. Siinä on jonkunlainen statementti ehkä.
Mä heitin sinne keulan huolesta. Tätä tuoreemmaksi ei venesafka mene. Ai että. Ai että. No, mutta kuitenkin tässä kartassa näkeekin aika hyvin, että tuossa on aika niinku periaatteessa selkeitä alueita, missä me nyt ollaan myös pyöritty, mitkä on todennäköisesti ainakin meidän mielestä niinku livetykseen aika hyviä alueita. Tuossa missä selkeästi lähtee niinku oikeasti niinku penkka. Joo, syvästä nousemaan aika kovaa tonne noita saaria kohti ja sitten tonne saaren kärkeen tulee aika tommonen kiva niin vedenalainen niemenkärki niin sanotusti. Joka sielläkin huomaa, että ollaan pyöritty, että just tommoset kerää aika paljon niitä isoja kaloja ja beittiparvia, että siellä aika paljon löydettiin, mutta musta tuntuu, että vähän on ollut huono ehkä tuuri jopa isojen kanssa. Että kyllä tossa on ollut niinku, on tarjottu, mutta Hyvä puoli, että on sentään kuitenkin jotain saatu ylöskästä. joo, jännä, ei yhtään haukea vielä. Totta. Se on muuten totta. Et luulisin, että joku niistä olisi ollut niinku hauki ja olisi niinku aika äkäisenkin iskenyt, että mulla oli ihan alkuun yksi haukitärppi siinä. Todennäköisesti kun se iski niin tavallaan sille pysty seisonnasta ja kovaa. No aika paljon on muutoin vaikuttanut kuhilta, että tää on mun mielestä aika paljonkin kuhapitoisempi järvi, mitä me ajateltiin. Joo, ihan potentiaalinen, tosi potentiaalinen. No. Ei nyt valuta. Tossa se on pohjassa. Näkyy vähän huonosti, mutta ollaan vähän. Ja. Kelaa vaan anyway pois. Vittu kun se on niin lähellä pohjaa nyt. Me ollaan just huonosti tässä näin. Tossa se on jo. Nyt sun pitää heittää vaan sille. Annetaan, nyt vaan mennään täällä. Noista. Joo. Nyt tulee hyvin. Nyt tää on hyvä. Tää on hyvä. Iso kuha. Tää on iso kuha. Jäikö vähän kestää? Tuolla käy toinenkin kala, mutta tää on se parempi. Nyt joo, hyvä sitten toi. Nyt olisi meillä enemmän painoa tässä. No, se onneksi on ihan paikallaan, hyvä puoli siinä. Joo. Nyt tulee tää äärellinen tiputus. Pidä toi. Siinä se vittu on möllöttä. Ai, nyt on mahikset. Nyt on mahikset. Otetaan huomaksi. Just siitä vaan. Nyt tulee. Siinä on. Vittu on hyvä. Joo, on. Iso kala. Hauki varmaan. Iso kuva. Oi vittu on hyvä. Ai. Ai, nätti. Nyt on vähän, hieno kala. näyttää ehkä vähän isommalta. En tiedä. Sama koko lohkaa kuin se muu. Meinasin saada totta. Mä en ihan ehtinyt saada tätä aikataulusta. Ai jaa. Oli kyllä hieno tärppi, koska se ihan sieltä pohjasta jotenkin nousi. Oli niin palloa, että mä oli pakko olla kuhas siis oikeesti. Ensimmäinen järvi meidän Itätuurissa on kalastettu. Joo, aika tiukka. Joo, ja Ihan onnistunut. kyllä. Ja se mikä oli kivaa, niin silleen, että ei mennyt ehkä odotusten mukaan, tai sanotaan, että alkuun ehkä oltiin vähän sitä mieltä, että tää on enemmän haukipitoinen järvi. Ja meillä tosiaan ei ollut mitään tietoa, että aamulla vaan päätettiin karttaa katsomaan, että tohon mennään ja matkalla sitten katsottiin Fishbrainista, että sieltä oli yksi hyvä hauki noussut järvestä, ei niinku mitään muuta tietoa. Ja hauki edellä me lähdettiin, hauessa me epäonnistuttiin, mutta kuhi tuli aika hienoikin. Joo.
mitä yhteensä kolme kuhaa. Ja... Joo, 3 isohkoa kuhaa, niin ei voi olla pettynyt. Ei voi todellakin. Todellakaan, että ja nekin sai kyllä raapia, että ei todellakaan ollut helppo päivä. Että aika paljon luodattiin niidenkin kalojen eteen. Kyllä tässä niinku varmaan 7 tuntia vesillä on oltu ja 3 kalaa, niin ei se niinku ole silleen paljon, että kyllä tässä töitä joutuu tehdä jokaisen kalan eteen. Joo, mutta ei olisi kyllä tavallaan voinut parempaa starttia oikeastaan toivoa tälle tuurille. Haukea oli vähän heikosti. Kuhaa muutenkin kaius tuntui löytyvän aika paljon. Ei ehkä ihan jättejä, mutta aika paljon kyllä niinku suurkuhan koko, eli se 5 kilon plussaa. Kyllä me niitä useampi tuossa varmaan nähtiin päivänä. Ja varmaan ruokakuha tuossa varmaan vielä senkin edestä, mitä me ei lähdetty heittämään noita pienempiä, nytkin näytöllä näkyy. Kyllä. Ahvenista on aika vaikea sanoa silleen, että ei ihan hirveästi tänään kalastettu. Et Kuhajärveksi ehdottomasti mainio. Jos taas Espoosta tai järvi, niin kyllä tää niinku... Niitä ruokuhat tultais hakemaan ja välillä isompaa. Joo, ja sit varmaan tulis käytyykin. Kyllä. Et kyllä tää niinku ehdottomasti jatkoon menee. Ei me välttämättä me käydä, mutta niinku tämmönen järvi, niin jos te valita jatkoon tai ei jatkoon, niin on ehdottomasti jatkoon menis kyllä. Joo, ehdottomasti. Mikäs arvosana? Niin, hetkinen. 5 tähteä. Monta tähteä annat? 1-5 tai 0-5? 0-5. Kyllä mä ehkä 4 tähteä teille silti annan. Kyllä yli 6 kuhaa kun tulee ekana päivänä ja 5 siihen päälle ja silleen, niin kyllä se mun mielestä aika hyvä. Joo, ei se 3,5 tähteä olisi liian vähän. Kuulostaa vähältä. Et kyllä se 4 tähteä. 4/5. Mutta hei, huomenna sitten on uusi päivä. Varmaan katsotaan vähän erityylinen järvi huomenna. Koetaanko jotain muuta kuin kuhaa? No, joo. Ehkä voitais huomenna yrittää jossain vaiheessa vähän ahventakin onkin. Joo. Tai jos, en tiedä, katsotaan millainen järvi päädytään menemään. Nyt otan tuosta lähistöltä nytten hotlahuone ja mennään sinne tutkimaan karttoja. Meillä ei ole mitään tietoa minne päin edes me ollaan menossa huomenna. Että... Just saatiin kämppä varattua. Mutta hei, tää selvii teille ensi viikolla. Siihen asti näkemiin. Moro moro.